Tänään kasataan kaapistoja ja puretaan niitä. Ja myöhemmin videolla selviää, että miksi. Meillä on tähän tulossa nyt 120 kaappi ja sitten tuohon tulee 177,2 kokoinen kaappi, niin sitten me jäädään just tuosta seinän linjasta niin muutamalla sentillä jäädään tänne päin, niin saadaan liukovia kaapisto koko seinälle. Ja sitten meillä on tulossa tonne makkari 1 on tulossa 140 liukovia kaapisto ja sitten makkari 2 on tulossa noita sitten semmosia normaali kaapistoja 50 senttisiä. Ja sitten käyttöohjeet, kasaamisohjeet suoraan otetaan. Onneksi löytyy suoraan aika hyvin tuosta K-Raudan verkkosivuilta löytyy ohjeet sieltä, linkki kasaamisohjeet, niin päästään täältä katsoa, kun en ole aikaisemmin kasannut. Olen kasannut sellokaappeja, mutta nämä on vähän muuttunut sitten viime kerrasta. Täällä on tämmöisiä pikaklipsejä ja sen tyyppisiä, että on nämä pikaklipsejä sen jälkeen, kun tietää mitä laitetaan ja minne, mutta ennen sitä on. Eli tässä kaapikasauksessa ei nyt ihan hirveästi ole osia. Tuossa on muoviklipsit, jotka tulee toiseen päähän ja toiseen päähän sitten tämmöiset metalliset klipsit. Ja sitten meillä oli erikseen, että siinä on meillä vasen puoli, tässä on oikea puoli ja tuossa on sitten tuo keskimmäinen sitten osa. Nyt laitetaan näihin nämä alkukiinnikkeet ja sitten ruvetaan selkeä suoraan nostelemaan pystyyn. Hetkonen. No niin Mikko, miten meni? Hyvin. Meillä on perjantai. Vietetään perjantai suomalaiseen tapaan. Pienen sen kerran. Laitettiin väärinpäin nämä. Eli nämä pitäisi olla täällä alapuolella ja tää pitäisi kasata seinää vasten. Mutta ei siinä vielä kaikki. Täällä meillä nimenomaan odotettiin kaappeja sitä varten tänne, jotta me saadaan kaapit aluksi ja sen jälkeen lattia. Mutta sitten tässä vaiheessa selvisikin, että täällä on liukukiskot, jotka tulee lattia vasten, eli valmiin lattiapinnan päälle. Eli meidän on pakko laittaa lattia tonne alas, jotta saadaan tää toimimaan. No, mitä se tarkoittaa? No, meillä on lattia jätetty kesken, että saataisiin se kaappi sinne ja selkeä lattia sitä vasten, mutta uusiksi. Ei toisin sanoen lattia toisi valmiina, jos saisit tiennyt tästä. Joo, 2 viikkoa sitten. Me odotettiin kaappeja 2 viikkoa. Nyt opetetaan teille, miten nämä puretaan, jos teidän pitää sitten purkaa näitä. Eli talttapääruuvari ja se laitetaan täältä kolosesta. Tuolla on tommonen muoviklipsi ja se käännetään tonne sivulle päin. Noin, kuuluu tommonen klips. Käännetään sivulle päin ja nyt sitten se nousee sieltä. Kun näähän vaan menee tonne tohon loveen ja toi tarraa siihen kiinni tonne. Nyt sen takia me väännetään tosta noin se klipsi vaan pois. Päästään helpommalla, kun otetaan nämä kaapit tuohon sivuun. Tehdään nyt se lattia tähän ja sitten kasataan suoraan seinää vasten toi paikalleen. Ensimmäinen on kulmaraudoilla siellä kiinni ja sen jälkeen siihen otettiin tää toinen. Tänään nyt voisi laittaa tästä noilla kulmaraudoilla, mutta otetaan nyt saman tien tähän se toinen puoli pystyy ja sen jälkeen toi yläosa. Meillä on kuitenkin ne kaikki tuossa valmiina, että sen kun nostetaan vaan paikalleen, kun tämähän käytiin jo kertaalleen
kertaalleen kasattiin. Nyt mä voin Onks se? Joo. Näissä hyllylevyissä on nähtävästi ihan sama tekniikka, että laitetaan nämä vastakappaleet tänne ja jos se saa tuonne yksi nyt hyllylevy paikalle, niin ei tarvitse Eeva jäädä siihen loppuun illaksi viikonloppuun viettää. Ja aika tarkalleen meni kyllä tää niinku mitoitus. Valmis kappale kuitenkin kaapeilla, että 120 ja 177 niin ihan millilleen. Lajittelen nää kaikki ruuvit. Ja muuttelit just johonkin lautaselle, kun sitten löytää paljon helpommin oikein sitä aina tavarat. Nyt kun tää tasainen puoli tulee siihen levyyn kiinni ja on näin päin siellä, ja sitten se vaan niinku painetaan tonne kiinni klips. Tähän siis liimataan tämmöisellä kaksipuolisella teipillä tuohon lattiaan. Mä haluan nyt aluksi nähdä, miten tää asettuu tänne. Tää on kuitenkin vika, joka laitetaan aina kiinni, koska nyt meillä pitää olla kaappi varmasti seinässä kiinni tukevasti, jotta mikään ei lähde liikkumaan. Että kun se sen jälkeen tän liikuttaminen on hiukkasen hankalempaa, jos me on vedetty toi tää sinne kiinni. Tuleepa ainakin valoa enemmän. Enää vaan säädöt, että ne on yleisesti vaan täältä sivusta säädetään, että kuinka korkealla tuo rengas on, että tapahtuu niinku näin ikään saa säädettyä sen, että meneekö se alaspäin vai ylöspäin. Niin sillä saa sitten tehtyä se viimeiset hienosäädöt. Nyt ruvetaan asentelemaan K-rauda klikkaapistoja paikalleen. Siinä kauan nokka tuistuu ja ei tarvitse mitään muuta työkaluja kuin kuminuijia. Taakse tulee tämmöiset tuet ja sitten nämä alareunaan tulee pikku sorkkeli tähän. Sitten ne laitetaan linjaansa samaa tasoa ja se yläpuolelle nyt tulee peitelevy. Ja tuolla kun on toi IV-putki, joka tuossa näkyykin, niin se tulee tosta tuonne seinälle pihalle, että sieltä tulee sitten ton käytävään niin poisto. Ja täällä on raidis tulee makkareihin. Niin saadaan sinne vähän poistoa ja tohon sitten jätetään just tommonen pikku rako. Tärkeää tämmöisessä kaapeissa niin tulee sitten paljon painoa, että ne ei ole lattian päällä. Ja nämä on vähän erilaiset kaapit kuin noin liukuovissa, jossa taas pitää mennä sinne alle, mutta pyritään aina siihen, että tämmöiset kiinteät kaapistoasennukset asennettaisiin siten, että lattia ei ole siellä alla, niin pääsee normaalisti kelluva lattia sitten elämään siinä. Siihen jätetään semmonen just 5 mm, 6 mm rako, että saadaan siihen normaali listapaikalle. Sitten seuraavaksi asennellaan ovia paikalleen. Eli tässä on nyt nuo vastakappaleet. Nämä laitetaan tonne. Siinä on meillä eka ovi paikallaan. Nää laitetaan tänne näin päin, eli toi kolonen tonne taakse. Toi vaan laitetaan sinne koloseen ja tää klipsi painetaan alas. Nää sit aina tulee vaan niinku näin. Sitten tuolta päästä painetaan. Sitten ovet saa aina irti tuolta nostamalla. Ja tärkeintä varmistaa, kun painaa se ihan sinne pohjaan. Vasta sen jälkeen, kun se on ihan satavarmasti ihan pohjassa, niin sitten vasta painaa tän alas. Eli nyt askarellaan tää pieni tämmönen ääniloukku tai niin kuin äänikatkoseinä. Kyllähän nämä kaapit jo aika hyvin estää sitä äänen tulemista läpi ja kaikki mitä vaatekaapissa sisällä on, mutta halutaan tähän kuitenkin vähän parantaa sitä äänieristystä. Tehdään tämmönen kevyt väliseinä, eli liimataan nyt tähän kaappien taakse ainoastaan normaali kipsilevy. Sen jälkeen vedetään sinne, jätetään hiukan tältä reunoista se irti ja katosta ja lattiasta, sitten vedetään sinne elastinen kitti, että saadaan semmoinen yhtenäinen pinta.
Ja sen jälkeen myöskin mikä tähän tulee sauma, niin laitetaan siihen myöskin elastinen kitti se kipsisauman päälle. Ja sen jälkeen tähän tulee 2/3 koolaus ja täytetään se villalla. Sitten toi yläreuna tuolta täytetään noin välit myöskin villalla ja sitten laitetaan toinen kipsilevy siihen pintaan. Tämähän on vaan väliaikainen ratkaisu, koska joskus myöhemmin kun tästä sitten lapset muuttaa pois, niin tämähän saa kokonaan avattua tämän sitten tilan tehtyä niinku isoksi makkariksi tai työhuoneeksi tai miten sitä haluaakaan, niin sen takia tähän tehdään vaan tämmönen väliaikainen sitten kalusteella tehty niinku väliseinä. Nyt meillä on laitettu se liima sinne taakse kiinni. Se nyt pysyy jo siinä ihan kohtuullisen hyvin ja se on aika hyvin suorassa. Lattia jätettiin tommonen 0,5 sentin rako sama tonne reunaan, niin sit saadaan tähän vedetty se elastinen massa tonne väliin, jotta sit oikeasti saadaan se ilmatiiviiksi myöskin. Ja mikäli se on ilmatiivis näin päin, ettei se ääni pääse suoraan kulkemaan, sit myöskin se estää sitä ääntä hyvin. Ja vedetään nyt muutama ruuvi tänne, että pysyy paikallaan. Tuonne tulee VTF, tommonen elastinen massa, että saadaan se tukittua se rako. Ja tuossa nyt levyjen väliin ei ole maailman siistein sauma, mutta se, että tärkeä vaan, että siihenkin saatiin tommonen vähän sitä massaa. Ja otettiin nyt väriksi valkoinen, niin siellä olisi ollut harmaatakin, että ettei näytä ihan niin karulta, että tuossa kuitenkin toiselta puolelta sitten se jää niin kuin näkyviin sieltä, mutta tää puolihan jää kokonaan piiloon, että tuohon nyt vaan liimataan sitten myöskin taas VTF-liimalla noi sitten 2/3 pystyy ja sitten siihen laitetaan villat väliin ja sitten taas toinen kipsilevy, niin sitten me jo päästään iskeä siihen kaappiin paikalle. Nyt mä laitoin vaan muutamia täpliä sinne liimaa, koska tää on joskus kuitenkin tarkoitus purkaa tuohon seinäänkin ihan vaan sitä varten, että pysyy vähän tukevammin sitten paikallaan. Ja sitten vaan painetaan sinne kiinni. Vähän nyt kytetään edestakaisin, niin saadaan tukevasti se. Ja nyt mikäli me haluttaisiin tuolta sitten yläreunoista sitten jotain kalustelevyä tai hyllyä tai muuta vastaavaa tänne kiinni, ja me tiedetään, että siellä on joku puu sitten takana täällä ihan molemmin päädyin reunoissa, niin pitäisi onnistua. Sitten sama juttu tehdään tähän näin. Tuohon saumaan tulee yksi tonne päähän. Silloin kun me tehtiin Tommin kanssa tuota keittiötä, niin meillä jäi tätä Noblessa levyä, sitten tämmöistä kevyttä harmaata jäi hiukan ylitte tämmönen soiro. Ja mä leikkasin tonne alas jo yhden, koska me ei lattia ollut vedetty tonne ylitte, koska alun perin tää oli suunnitelmissa, että tää laitetaan vaan niinku peitelevyllä sitten umpeen. Niin nyt mä oon vetänyt tonne yhden kalustelevypalasen tuolta takaosasta kiinni. Se on siellä ruuvilla. Ja nyt tuohon elementtilappuja, jotta saadaan se osumaan tuohon samaa pintaa, näin ikään. Otetaan samassa linjassa näin päin ja saadaan tuolta se kiinni. Ja nyt sitten vedetään pikkasen VTF-liimaa sinne. Eli idea on nyt se, että kun meillä on tää lista täällä oikeuskorossa, niin me halutaan leikata nyt siitä sen verran pois, mitä siitä jää tuohon jäljellä. Sitten ensimmäinen yritys, ei vaisikaan. Tuossa kokeiltiin ekaksi semmoista piirtomallia, että mä yritin tällä piirtää tuota kattoa pitkin. Sehän nyt varmaan olisi muuten toiminut ihan näppärästi, mutta mulla oli vaan tää toinen lista niin väärässä korkeudessa. Meidän pitää saada nyt, jos mä näytän esimerkkiä, että jos me käytetään sabluunaa tossa välissä, niin nyt se on tasa 3 senttiä toi lista siinä välissä. Ja jos me sahataan tästä, että tulee 3 senttiä, niin silloin me saadaan suoraan sit tota vasten. Eli laitetaan sen niinku periaatteessa samalla tyylillä kuin laminaattiin, parkettiin ja muita vastaavia asennellaan. Koska tää katto ei millään tavalla ole tässä kohtaa suorassa, niin
vedetään sitten tämmöisenä niinku pieninä osina tänne. Liikäksi mä vedin sirkkelillä silleen, että mä jätin siihen pari milliä tuota viivaa jäljellä. Ja sen jälkeen mä sitten otin tuo akkuhöylä ja sillä sitten muotoilin tonne. Tuossa näkyy vielä toi viiva, mutta ennen kuin ammutaan paikalle, että jos tää nyt on hyvä, niin ennen kuin ammutaan paikalle, meidän pitää kuitenkin laittaa vähän pyrkkiä rätillä tuota viivaa siitä pois. Näistä erottaa yleensä aika hyvin, että kumpi on ylä- ja kumpi on alapää. Tuossa yläpäässä on noi rullat ja alapäässä sitten toi alapääsrullat, että siellä niinku paino menee aina tuossa alhaalla. Tästä oli mun mielestä siisti ratkaisu. Saatiin kaikki mahdollinen hyötytila käyttöön. Tässä on nyt 140 kaapisto, sitten tuosta 17 senttiä reunaa tilaa. Ei haluttu heittää sitä täysin hukkaa, vaan vedettiin sinne ylä- ja alapuolelle sitten myöskin levy. Ja nyt siellä saa sitten vaikka verhotangon, saa jonkun tangon, mihin voi laittaa sitten vaikka hääpukuun tai sitten vaikka hyllyjä siihen, että joka ikinen sentti on käytetty tästä huoneistosta. Sitten tässä Makkari 2. Täällä on nyt, kun tää on lastenhuone, samoin kuin toi Makkari 3, niin tämähän nyt mahtuu hyvin sänky mihin vaan tai työpöytää, että pääsee sitten koululäksyä tekemään. Niin sitten täällä tuli erikseen sitten 3 kaappia. Ja nyt kun ne oli 50 sentin kaappeja, nyt tänne jäänyt joku pikkusoiro tänne päähän, niin siihen vaan laitettiin tommonen sitten ihan normaali peitelevy, tai tää oli itse asiassa hyllylevypalanen. Vedi sirkkelistä vaan läpi ja siihen paikalleen. Nämä on nyt, alunperin tää mietittiin, että olisi jäänyt auki, tää yläosa. Siellä on toi Valloksen IV-putki, tulee tuosta katosta läpi ja menee tonne ulkopuolelle tuohon seinään, että siinä on sitten poisto. Ja täällä on tietenkin raitisilma, niin nyt sitten kun tähän jäi kuitenkin niin paljon tilaa, nyt asiakas sitten jostain kävi hakemaan tähän tämmöiset pikkukaapit ja tuohon tulee vaan peitelevy ja siihen ovet. Tää on makea, kuitenkin näistä pystyy askarilla ja näitäkin löytyy suoraan kouraudasta, löytyy niinku erilaisia. Mekin otettiin 50 senttisiä 3 kappaletta, mutta näitä olisi löytynyt 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 metriä, oliko vielä metri 20. Nyt on sellokaapistot asennettu paikalleen. Ensi viikolla uudet aiheet. Ei muuta kuin hyvät viikonloput, se on moro.